Moi kaikille, täällä Salla. Ja tässä on semmoista puzzle-peliä vuorossa kuin Unravel. Ja tää on mahtava grafiikkaallinen peli. Se on hienoa grafiikkaa. Ja tää on puzzle-peli. Me ollaan semmonen langasta tehty semmonen vähän nukke tai sellainen. Mutta kumminkin. Voisi että, no siinähän me ollaan. Me ollaan Jarna niminen. Ja me on tosiaan, että niin. Me saadaan, tai tota, no mä selittäisin, mä oon nähnyt tässä, katsonut tästä videoita jonkun verran. Ja tää on muuten sitten aika vanha peli, 2016 vuoden peli. Ja mä oon tämmönen ihana. Niin kuin näkyy, niin meistä menee tuota lankaa, kuluu, kun kuljetaan. Joten ja me ruvetaan etsiä niin kuin valokuvia tai muistoja, kun tulee tänne valokuviin sitten. Ja meillä on tosiaan, että niin me kulutaan koko ajan tuo lanka, niin kuin näkyy. Niin tuo langan ei saa loppua niinku ollenkaan. No niin, elikkä. Katsotaanko tää mitään. Tää on Meria, Prey, Moraira. Nututtia, mutta jos me päästään alas, okei noin. No niin, eli anna Kristille se on jotain ja viits niin rikkarahat. Mennäänpäs nyt tuonne sitten. Tässä ei paljon niinku puhuta tässä pelissä. On semmoista tunnelmallista. Niin se mahtavan grafiikka, mahtavaa, hienon näköistä. Okei, elikkä. Ops. Okei, meillä alkaa lanka ipumaan. Jama. Mihin meillä on nyt on? Tuolla. Okei. No tästä lankaa lisää itsellemme. Aina. Nyt ollaan taas. Hyvä voi. Voidaan taas syviin. Okei. Juoksu. Hyppyllä terän korkeampi tai terän korkeampi hyppy. Joo. Okei, tota, mä pitää saada niinku tuosta kiivetään, joo. Ja, no voi. Pitää nyt saada vähän lähemmäksi. Tästä kiivetään, noin. Ja sitten hyppy. Nyt meidän pitää saada tämä hieman lähemmäksi. No jos mä otan tämä tuohon ja näin, no tappa. Näin. Ja kiivetä. Noin ja tota. Tota. Ei. No väliä. Kaukana. No niin. Nyt varmaan sitten päästään tästä hyppäämään. Joo. Mainiota.
katketaan matkaa. Tää on vettä. Okidoki. Me pitäis nyt päästä. Hetkonen. Okei, tuonne. Pitää saada tästä niinku näin. Ja noin aina. Kuinkahan me tullaan muistamaan nämä kaikki näppäimet tässä? Niin kuin... Näköjään ensimmäinen muisto. Sitten keräillään. Täältä me saadaan hypätä ja tai okei. Okay. No ja sitten tota tästä me ei saarappi. Okei, pitää tehdä silta, okei. Tota... Tuo... No... No, siirron nyt siihen. Siirro siihen... No, siirro siihen. Noin, no, siirro se. No... Noin. Nah. No. No, heitto. Noin. Tuohan noin. Sitten me päästään tästä sitten. Sitten kun meidän päästään... No, noin. Ja... Tää meidän varmaan pitää... Tehdä toinen nyppyhomma. Joo. Tästä ponnaaretaan. No. Joo joo. Joo, kyllä mä muistan Lasson. Tämä on niin kuin. Noin. Ja sitten. No. Noin. Sitten se siihen. Sitten tota. Tämmönen pitää päästä tänne. Siihen. Noin. No. Noin. Sitten kiivetään tänne ylös.
Dann. Ja. Meine. Päästään alas. Ja täältä meidän pitää mennä alas. Ups, meillä taas vähenee tämä lanka. Meidän lanka vähenee. Mutta siinä on lisää lankaa. Mainiota. Mainiota. Tää on omenoita. Hetkonen, tota. Tuota. Saadaan. Tuota noin. Tuohon. No, otetaan sitä nyt pois siitä. Sitten tähän näin. Joo. Ja. Sitten pippi. No niin, omenaiset. Oh, pops. Niin. Ja, tuota. Meilasin mä tän nyt homman jotenkin. Taisi varmaan veilata tämän nyt. Jutun tässä. Tässä. Pääsekohan tästä? Tuostan sitten jotenkin nää. Tää Jarna ei osaa puida. Niin. Tää varmaankin. Saataisko me... Jos me otetaan... Täältä... Lisää näitä omenia. Vähän mennettiin peilata tämä homma. No lomenoilla eri pystyn vielä menemään. Täällä on vähän varmemman päälle. Tiedäppi. No niin, elikkä. No niin, minkä. Upsista aijakaan aina. Ja sinne niin. Omenaiset. Noin. Mainiota. Sittenpi. Okei. Jos jää jumiin, niin joo.
sitä ristihajanta alaspäin. Okei, okei. Okei, se on harkka. Olipi. Täällä on jotain. Pim. Okei. Annos, annan nyt tota. Onko täällä mitään? Meillä on hieman vähissä taas tämä. Tämä naru. Lanka. Vähissä. Täältä saadaan lisää. No ja checkpointti tietääkseni samalla. Tää mitään. Täällä ei oo mitään. Mitään. No. Vitsit. Aapa. Tuo taas lisää. Mainiota. Mahtavaa. Tää on niinku... Noin. Ja. No. Tää Ani? Niin, tule pyörää. Noin. No niin, me päästään pyörällä menemään. Uuden pau. Ja lisää lankaa, Ja. Sitten pi. Tuota noin. Tuonne pi. Sitten meidän pitää päästä tuonne. Sitten pi. Tuonne. Ja sitten ilmeisestikin tuonne. No voi viitsit. Ei nyt oikein luonnistu. Ai ja sitten tuonne. Appa. Okei, tästä tänne. Tää kamera mittenkin nää. Niinku. Tuota noin. Tai nyt niinkuin. No.
Tuota ei saada tuolta mitenkään. Joten... Pihna. Mä niinku nyt ihan veilailen piipi. Näm, tappapa. Mennäpä sinne ja noin ja... Sitten mennäänpäs tuonne. Pitäkö? Ei, kyllä meidän pitää vaan mennä pitästä. Ja tuonne. Ja tuonne. No, no joo. Voi hittolainen. Hittolainen pii. Täältä. No pitää päästä. No off. Et sä nyt kuulis nyt siitä. Ei ollut siitä. Noin jo. Sitten pii tuonne. Joo. Mä oon vähän. Hani. No jälleen muista. Tästä saadaan tämä. Noin. L. No. Lankaa. Lankaa, lankaa, lankaa. Jota tuota. Tuudapi. Okei. Tai ehkä tuohon noin ja... No. Näin ja siirrotaan tuo. Tuo. Noin. Ja... Joo, onpas tämä. Tästä. Siili. Ihana. Tuosta nuo. Asia jo. Mä pitää ilmeisesti kiinni. Tämä laatikko. Mistä tuo painoksi. Ja täältä sitten. No. Ja täällä on sitten ehkä tuoho. No, no. Tästä ei. Käs verran tästä pitää heilauttaa itsemme. Se mahdollisestikin. Meidän pitää päästä jo tuonne. Mutta. Joo, näinhän me sinne päästään. Mennäänpä tuonne päin. Tuohan noin. No vai ita. Ja. Okidoki.
Laita tähän. Tiedän tähän silta jälleen. Otapas sieltä laatikkoiseni. Pysyppäs siinä nyt vähän aikaa. Hieman. Tässä. Okei, pitää saada se laatikko tuonne. Niin, tulepas nyt laatikkoiseni. Ja täältä. Opsista. Okidoki. Varsinainen lento. Okidoki. Okei. Selvä, selvä, Ja voitais oikeastaan lopetella tää video tähän ja jatketaan seuraavalla kerralla sitten. Joo. Elikkä katsotaan mitä valokuvia täällä on. Niinku, mitenkä? Joo. Okei. Noin. Okei. Joo. Ja sitä grafiikkaa. Aivan huippua. Hienoa. On mahtavaa. Kasvihuonetta ja... Joo. Nää on sitten seuraavalla kerralla sitten nämä koodat. Joo. Elikkä... Kommentoikaa ja peukuttakaa mitä piditte ja... Tästä on tulossa sarja tosiaankin. Elikkä... Nää on sitten seuraavan kertaan... Mennään. Joo, mennään seuraavaksi sitten merelle. Se on näihin tunnelmiin. Se on moi moi. Kiitos kun katsoitte. Moikka moi!